Moikka, nyt tulee ihan tälleen yhtäkkiä improvisoitu video musantekijöille. Mä olin nimittäin tuolla Rytmi-instituutin järjestämällä luennolla, artistivarikkoluennolla, jossa aiheena oli musiikkibisneksen ekosysteemi. Ja nyt mä luntaan tuolta mun muistiinpanoista muutama asia, mitkä mua niin kuin lauluntekijänä niin kuin hyödytti tai mitä uusia ajatuksia sieltä luennolta tuli mulle. Ja mä nimenomaan katson niin kuin tämmöisenä biisintekijänä, en niinkään artistina tätä juttua. Se oli siis puhujana toi Marja Kokko, A&R Director Universal Musicilta ja sitten Joonas Olsson, tuottaja-yrittäjä Isolla Musicilta. Ja oli silleen kiva luento, että oli aikaa osallistujien kysymyksille ja niihin vastattiin tosi kattavasti. Mutta se, mitä mä sieltä niinku poimin, niin siellä oli esimerkiksi tämä ajatus hyvin vahvasti esillä, että kun artisti lähestyy, olipa se nyt sitten levyyhtiötä tai kustantajaa tai mitä vaan, tämmöistä ammatikseen musiikkia tuottavaa tahoa, niin monesti artisti lähestyy niinku yksityishenkilönä ja pyytää apua, kun taas ehkä kannattaisi kääntää mindsetti siihen, että sä oot vähän niin kuin startup-yrittäjä, kun sä oot artisti tai biisintekijä. Ja sua kohdellaan niin kuin yrittäjää, eli sua haastetaan, niin sun pitäisi osata pitchata se sun idea, sun pitäisi osata keskustella yhteistyöstä pidemmällä aikavälillä, eikä lähestyä semmoilla hepposella, että täällä mä nyt vähän oon ja kiinnostaisinkohan mä ketään, vaan sun pitäisi myydä itsesi, tuoda omat työnäytteesi esille ja ajatella, että sä oot yrittäjä, joka niin kuin tekee koko ajan tekoa päästäkseen kohti sitä asiaa, mitä ikinä haluaakaan. Ja musta oli niinku tosi semmoinen hyvä ajatus ja semmoinen, mitä mä myös itse niinku omassa tekemissäni yritän odottaa. Mullahan on toiminimiyritys, jonka nimissä mä tätä musajuttua teen tälläkin hetkellä. No sit toinen asia, mitä mä siellä kiinnitin huomenta, niin siellä tosiaan keskusteltiin sitä, että kyllä se on niin, että suurin osa niistä signatuista artistista tulee niinku verkostojen kautta ja myös niistä biisinkirjoittajista. Eli tapahtuu vaikka niin, että joku musatuottaja, joka on alalla arvostettu, niin sattuu jossain törmäämään johonkin tai kuulee omasta verkostosta, että tuolla olisi sellainen mielenkiintoinen, hyvällä asenteella ja persoonallisella jutulla oleva tekijä ja sitten suosittelee sitä eteenpäin. Ja just tämä, niin kuin tämä suosittelu, että kun yksi suosittelee eteenpäin, niin sitten se siitä taas suositellaan eteenpäin ja se toimii juuri näin. Ja okei, se voi tuntua nyt semmoista, että piiri pieni pyörii. Mutta hei, meillä on nyt jos koskaan tosi hyvät mahdollisuudet rakentaa verkostoja, koska kaikki tapahtumat on esimerkiksi verkossa, me voidaan niihin osallistua, me voidaan ottaa sosiaalisen median kautta yhteyksiä, ja se yhteys ei pitäisi olla sellaista, että sä niin kuin yksisuuntaisesti tuputat itseänsä, vaan sun pitää myös perehtyä alaan, sun pitää tutustua, että mitä muut tekee, olla kiinnostunut, opetella juttuja yhdessä, sitten kannattaa niin kuin aloittaa se yhteistyö niin kuin samantasoisten tekijöiden kanssa, ja tehdä niitä työnäytteitä ja sitten vähitellen, niinku, kun ne työnäytteet alkaa kertymään, niin sitten uusia ovia aukeaa. Ja kun sä oot niinku hyvä tyyppi, jonka kanssa on kiva tehdä yhteistyötä ja joka saa asioita aikaiseksi, niin sitten se alkaa niinku tapahtua. Sitten yksi, mikä mua ehkä pikkusen tietenkin järkytti, vaikka mä sen järjellä tiedän ja olen itsekin ajatellut, niin oli se, että se oli puhetta siitä, että miksei tehdä enää musiikkivideoita. Tai miksi niitä tehdään niin vähän, niin se oli ihan tämmöinen niin kuin tavallaan järkilaskelma, että se on tosi kallis mainos, että hyvän musiikkivideon tekemisen kulut voi olla sama kuin koko albumin biisien tuotantokulut. Eli sitten esimerkiksi, mä mietin vaikka itseni kohdallakin, mähän olen tehnyt niin kuin vissiin kaikki, mitä mä oon nyt julkaissut niin kuin Spotify, niin mä oon tehnyt videotkin, niin kyllä se on just niin, että mulla menee siihen videoon yhtä paljon rahaa kuin sen biisin tuotantoon. Ja siitä pitäisi ihan rahaa vielä markkinointikin. Niin tavallaan, että jos mä jättäisin sen videon tekemättä, niin mä voisin tehdä vaikka jo toisenkin biisin tuotannon valmiiksi. Tai mä voisin käyttää sen rahan sen biisin markkinointiin. Ja nyt, että onko se oikeasti se... Mä oon nyt tähän mennessä tehnyt siksi, koska mä pyrin myös sitä mun YouTube-kanavaa, eli tätä kanavaa hiljaksi rakentamaan. Ja tehnyt, mutta kyllähän tää pistää niinku miettimään, että jos ammattilaiset sanoo, että ei niitä videoita kannata tehdä, niin... Joo. No, sitten siitä biisinkirjoittajan roolista, niin sehän menee nyt siis näin, että artistin kumppanit löytyy sieltä levyyhtiöstä ja sitten biisintekijöiden kumppaneita on nämä kustantajat, että pitäisi biisintekijänä itsensä jollekin kustantajalle saada myytyä.
Ja siinä oli mun mielestä nyt ehkä mulle semmoinen oppimisen paikka, että mä oon kans kuvitellut, että biisintekijänä mä teen niin, että kun mä teen jonkun hyvän demon, niin mä voin sitten sen demon lähettää kustantamoon ja sanoa, että hei, mä oon tämmönen biisintekijä, kiinnostaisiko teidän tämmönen demon, mä oon ajatellut, että tämä sopisi tämmöiselle artistille. Niin tämä ei kuulemma olekaan tälle kustantajalle niin kiinnostava lähestymistapa. Eli nyt puhutaan semmoista kuin biisintekijän manageroinnista. Ja ennemminkin pitäisi niinku kertoa sitä, että minkälainen biisintekijä mä oon ja mihin suuntaan mä oon niinku kehityssä, mitä mä oon jo tehnyt, minkälaisia verkostoja mulla on ja osoittaa, että sä pystyt kirjoittamaan paljon biisejä. Eli sun kannattaa niinku satsata siihen yhteistyöhön ja sun uran kehittämiseen biisintekijänä. Eikä niinku tosiaan sille, että jollain yksittäisellä, että se yksittäinen kappale vaikka menisi radioon, niin se ei niinku ole sille kustantajalle niinku semmoinen, että no kylläpä tähän kannatti satsata, vaan he katsoo niinku semmoista pidempää linjaa ja siihen pitää olla valmis niinku pitkäänteisesti satsaa. Ja tähän oli tietenkin tosi hyvä uutinen, koska mä teen biisejä ihan viikkotasolla. Mä koko ajan kirjoitan lyriikoita ja osallistun erilaisiin co-writingeihin ja mulla on jo semmoinen rutiini, mutta ehkä mä en ole saanut sitä vaan ajatella, että se on se asia, mistä mun pitäisi puhua ääneen, vaan mä oon nimenomaan tuonut niitä yksittäisiä biisejä esiin. Eli tämmöisiä mielenkiintoisia antimia oli mulla tästä koulutuksesta, tai en mä tiedä, onko ne sun mielestä mielenkiintoisia, mutta pistinpä nyt kuitenkin jakoon, kun osallistuin. Pistä kommenttia, mä aion osallistua muillekin tämän järjestäjän luennolle tässä vuoden aikana, että jos kiinnostaa tämmöiset aiheet, niin laitahan viestiä. Moikka!